Meriteollisuus on hieno laji, kun se on niin vaativaa. Siihen tarvitaan hirveästi osaamista, että joku autolautta saadaan valmiiksi. Tai öljynporauslautta. Iskäkin sanoo, että meriteollisuus on kuin jäävuori. Koko hommasta näkyy vaan huippu. Kaikki luulee, että se on pelkästään jotain satamahommaa, mutta ei se oo. Iskelläkin on työkavereita pitkin maita. Sitä paitsi ne tuo älyttömästi vientituloja Suomeen. Ja ilman vientituloja meillä olisi tosi mälsää. Niin että meriteollisuuteen meikäläinenkin tähtää hitsariksi tai johtajaksi tai jotain.